Peräkontiset on jo ihmeempiä. Olen mittaillut noita jousituksen johtosarjaa. Ja sitten ruostesuojaus ja sitten mietin sitä, että laittaisiko äänieristettä vähän tuohon lisää. Kuskin puoli on nyt ollut hiottuna, ei ole vielä muuta saanut aikaiseksi. Tosiaankin tätä saumaa mä ihmettelin, että se on niinku irti tämä sisälokaisuoja ja ulkopelti. Niin kuin näkyy, tuossa se liikkuu. Se oli suhtko tämän näköinen. Tää on tää vänkärin puoli. Ja täältä pitäisi ottaa tankkivehkeet nyt pois ja koko toi polttoaine säiliö. Taka-akseli olisi tarkoitus irrottaa. Siinä on käsijarruvaijerit tulee uudet, ne on niinku loppu kummaltakin puolelta. Oli hyvin erikoinen toi. Se on vielä tosta kiinni, kun hyvin erikoiset nämä kiinnityssysteemit. Se, että toi taka-akselin saisi irti, niin mulla oikeastaan enää noin 2 puolen noin jarrulinjat on vähän tiukassa, että olisi tarkoitus käyttää sen tuolla hiekkapuhallutuksessa ja maalauksessa. Sitten tankki pois ja saadaan nämä pintaruosteet täältä veksi. Tarkoitus laittaa sitten toi 2 komponentti maalit 2 kertaan. Toi helman pieni lommo-oikasta. Lämpöpeltien noin. Ne oli käytännössä hapettunut jo läpi asti. Täytyy tehdä alumiinipellistä niihin isommat rikaat alle. Pakoputki täytyy uusia. Se on ihan lopussa. Ja muuten tää moottori kumityyny, niin todennäköisesti vaihan ne kaikki. Ja moottorin heilahdus kumiin, niin siihen tulee toinen Powerflexi lisäjääkistys. Tässä on murtumat tässä. Sitten moottorin, tai eihän tää moottoria kannattele, vaan tää etujousituksen ja apurunko, niin sen mä vaihan kokonaan. Samoin on nyt jo tullut noin uudet alatukivarret kaikkien puslien kanssa. Tuossa nyt on lähinnä se ruosteisin kohta. Tuossa nyt näkyy tuo jousituksen johtosarja. Mä löysin nyt niitä sieluja uusia ja sitten tuli kaikki silikonijohtoilla tuonne ylös asti. Näistä on tarkoitus ottaa etuiskarit pois ja sitten ottaa noin pintaruosteet pois. Tuossa on nyt kytkilinja. Tää oli jo tosi hapettunut sitä akun kohdalta. Tämä nyt jää pois. Se nyt on vaan liitin, sitä ei saa itse asiassa pois eikä paikalleen, jos toi ei ole auki, niin sen vuoksi nyt tähän uuteen putkenpätkään tuli myös toi jatkoskohta. Sitten mulla on helmiliitokset näihin ehjiin päihin. Tässä on vissiin tässä pääsylinterin päässä, niin en tiedä onko tää joku paineenrajoitin vai mikä tämä on. En ole tämmöisen ennen törmännyt. Se kytkimen liitos on tuolla, eli mä joudun ottaan toi apsiyksikö irti, että mä sain sen tulemaan pois sieltä. Tässä on vähän kaikki nämä akun vieressä on tämmöistä pintaruostetta, täytyy. No toi nyt tulee. Uskoisin, että mä otan uuden tuon moottorin tyynyn tähänkin. Sitten mulla on uusi tiivistesarja tähän venttiilikoppaan ja noille sytytystulppion putkille, mutta mä en tiedä lähteekö ne sitten tosta pois noin putketkin, ne olisi ihan kiva putsailla. Etujarrut oli ihan ok, ainakin toiminnaltaan männät liikkui hyvin. Ja se, että
hivisteleekö tähän sitten hieman uutta maalia, niin sen mä huomasin, että näistä kohdalta tässä on joku lakka tässä, mikä nyt tossakin näkee, että se lähtee ihan noin pois. Niin tää lakka, niin kun mä pistin tänne sisälle jarrunesteet nyt sit varmuudeksi suojaksi, niin tämmönen lakaton kohta, kun siihen tuli jarrunestettä, niin se itse asiassa jarruneste pehmensi maalia heti, että täytyykö tää saa kokonaan tää punainen pois, jos meinaa tää maalata. Estääkö se maalia toi? Maalivikojahan tässä on sekä tässä valkoisessa osassa konepellissä ja lokaasujen reunassa ja muussa, ja sitten on tässä mustassa osassa. Ja ei nyt ruostetta, mutta kun kattoluukun otin auki, niin sinne olisi kyllä ihan hyvä saada siinä on semmonen, miksi sitä voisi sanoa, semmonen ruostehuntu siinä maalin päällä, että täytyy katsoa mitä sille tekisi. Sitten on vielä tietysti tää takaluukun johtosarja, että mä tilasin sieltä nyt eri paksuisia silikoonijohtoja tuolla samasta paikasta, mistä otin noin iskunvaimentimien johtosarjat, niin saa tehtyä tän uusiksi. Vielä se ohjaus kulmatunnistimen vaihto. Sitä nyt on YouTubessa monta videoa ja muuta, mutta se on nyt sit vissiinkin tossa, että siinä vaatii vissiin ottaa ton koko ohjausakselin kätteen. Toki ton kun vaihtaa ton jousituksen etuapurungon, niin silloin se joka tapauksessa joutuu ottaa todennäköisesti tosta auki. Niin se menee sitten siinä samassa. Polttelista ilman muuta vähintään kiillottaa tää muovi, mutta kyllä polttelistoin projektorin vaihto. Ja jos tän lampu aukasis ja yleensä näihin kun ottaa mitat, niin löytää kyllä sitten on projektori, mutta se ei mahu tästä aukosta, se täytyisi purkaa toi. Tässä oli ei nyt kovin hävit valot. Tai varsinkin jos tää nyt itelle jää, niin olisi kyllä kiva, kun olisi hyvät valot. Tai ainakin paremmat.